Moolimassa. Tällä videolla harjoitellaan laskemaan moolimassa. Se on usein se ensimmäinen lasku, mikä pitää tämmöisessä kemian laskutehtävässä suorittaa. Kemistille tärkeämpää kuin tietää se aineen massa tai tilavuus, niin on tietää se, että kuinka monta molekyyliä siellä aineessa on, koska kemialliset reaktiot tapahtuu näiden molekyylien välillä. Tätä kysymystä lähestytään niin, että lasketaan ensiksi tuo moolimassa, eli 1 moolin massa. Sille meillä on käytössä tuommoinen iso M-tunnus. Moolimassa kertoo siis, että mitä 1 mooli ainetta painaa. Mooli on tämä yksikkö, jossa aineen määrää kemiassa mitataan. Ja sen avulla me sitten voidaan tuo varsinainen ainemäärä, eli se moolien määrä sitten ratkaista. Mennään kuitenkin tarkemmin tuohon ainemäärään ja mooliin vasta myöhemmin. Opetellaan nyt laskemaan tämä moolimassa ihan tämmöisenä irrallisena laskuna. Moolimassa lasketaan niin, että lasketaan yhteen kaikkien tuon yhdisteen molekyylissä olevien atomien suhteelliset atomimassat. Taulukkokirjasta löytyy nämä suhteelliset atomimassat viimeiseltä sivulta jaksoista järjestelmästä. Metaani esimerkiksi sisältää hiiltä ja vetyä, niin silloin me tarvitaan hiilen ja vedyn atomimassat. Ja taulukkokirjan sieltä viimeiseltä sivulta näkyy, että hiilen suhteellinen atomimassa on 12,01 ja vedylle 1,08 grammaa per mool yksikkönä. Tämä lasku merkitään huolellisesti niin, että laitetaan ensin rivin päähän näkyviin, mitä ollaan laskemassa, iso M eli moolimassa, ja sulkeisiin se yhdisteen kaava, niin nähdään, mille yhdisteelle sitä ollaan laskemassa. Tuonne oikealle puolelle mä oon kirjoittanut nuo numerot sulkeisiin, niin siellä on hiilen atomipaino plus 4 kertaa se vedyn atomipaino, ja sitten siellä rivin päässä yksikkönä grammaa per mooli. Mä laitoin sen tolleen sulkeiden ulkopuolelle, niin silloin mun ei tarvitse toistaa sitä uudestaan ja uudestaan tuossa rivillä. Tuloksena on 16,042 grammaa per mooli, niin koska tämä on nyt tehtävän vastaus ja me ei tästä jatketa, niin pyöristetään, ja desimaalilukujen yhteenlaskussa pyöristetään sille tarkkuudelle, mikä oli vähiten desimaaleja tuolla lähtöarvoissa. Tuossa hiilen atomipainossa on 2 desimaalia, niin pyöristetään sille tarkkuudelle. Tässä on myös 2 muuta laskutehtävää, joita voit harjoitella. Se on trimetyliamiini ja tymoli, joille lasketaan moolimassaan. Ja vastaukset näet sitten tässä.